Mun nimi on Roni Peltonen ja mä edustan Erksport Oy:tä. Tää on nyt meidän toinen vuosi täällä. Eli viime vuonna aloitettiin hommat ja heti tää oli ensimmäinen tapahtuma, mikä tultiin. Täällä on tietenkin meidän kohderyhmä, eli paljon crossfittareita, salien omistajia, urheilijoita, kuntoilijoita, että laidasta laitaa ihmisiä, jotka on urheilun kanssa tekemistä. Vai että meillä on tommonen väliaikaisshow täällä sunnuntaina, tehdään hiihtokilpailuja, meillä on siellä kutsuvieraita ja sitten täällä paikan päällä pääsee yleisöstä porukan kisailemaan ja parhaat pääsee sitten finaaliin ja annetaan pienet palkinnot matkaan. Kommunikointi on ollut kyllä erittäin helppoa ja selkeää, että ollaan oltu lähinnä Jukkiksen kanssa tekemisissä ja se on aina hyvin suoraviivaista. Täällä vierailu on ollut erittäin hyödyllistä. Että viime vuonna me päästiin vähän niin kuin uudella firmalla starttaa erittäin hyvin, tultiin tutuiksi tänne ihmisille ja täytyy kyllä sanoa, että tämän jälkeen yleensä kauppakin on käynyt ihan mukavasti ja täältäkin ollaan saatu tavaraa liikkeelle, eli erittäin hyödyllinen. Eli yritys on Cool for You ja uima-altaita myydään julkiselle ja yksityispuolelle. Ja nyt ollaan tultu tänne ton meidän kylmäaltaan kanssa, eli Chill Tubs, huikea tuote palautumiseen ja avantouintikauden jatkeeksi. Jukkiksen kanssa ollaan hyvin kommunikoitu, että lähetelty viestejä puolin ja toisia vastaa tosi nopeasti ja kaikki on ollut tosi selkeää järjestämisen suhteen. Kyllä tämä on ihan sitä meidän kohdeyleisöä, eli nyt tosiaan tultiin tämän kylmäaltaan kanssa tänne, niin se on iso osa urheilijoiden palautumista ja nimenomaan just tämmöisen CrossFit-yhteisön juttu, niin ehdottomasti ollaan mielestämme oikeassa paikassa. Joo, todellakin täällä on alan yleisöä ja alan harrastajia paljon ja itse kilpailijoita, niin kyllähän tämä on ihan todella hyvä tapahtuma tällaisen markkinoimisen. League Finland on yrityksen nimi ja ollaan nyt toista kertaa Unbroken tapahtumassa mukana. Meillä on mennyt joka vuosi erittäin hyvin, että meillä on Jukkiksen kanssa ollut tiivis yhteistyö aina ja helppo ottaa yhteyttä tarvittaessa ja sopia asioita, että oikein mukavasti. Kyllä tämä niin kuin Suomen markkinalla on erittäin tärkeää, että me saadaan tuomaan brändiä esille ja valtaosa myynnistäkin tulee meillä näistä tapahtumista. Ja tämä Unbroken on niin kuin yksi Suomen päätapahtumista kuitenkin. Vetää porukkaa paljon, niin oikein hyvä tapahtuma. Ehdottomasti kannattaa tulla, että mukaan vaan.